päädyin vastarintaliikkeen toimintaan 2010 vuoden loppupuolella. Palaaminen oli hyvin rankkaa. Kaikki tiesi, mitä mulla on tapahtunut ja mitä mä oon tehnyt. Ja siinä kohtaa niin kuin Jeesus on varmasti kaikista voimallisimmin näyttäytynyt Jarille. Sinusta en päästä. Ja sitten tuli mulle niin parantava kokemus, että mä oon koko sen jälkeen ikään kuin elämäni halunnut mahdollistaa sitä samaa kokemusta muille. Meidän tehtävä on rakentaa koteja ihmisille. Ne on sellaisia paikkoja, missä saa kasvaa ja missä saa panna omat lahjat käyttöön ja missä saa olla osa jotakin isompaa. Nämä ihmiset, ketä täällä on, niin ne on myös mun ystäviä. Ja mä koen, että mä olen heidän ystävä. Se ei ole vain työpaikka. Tapa, jolla sä kuvasit, että mitä tässä kirkossa käyminen merkitsee sulle, niin oli jotenkin semmoisena niin kuin pienenä haaveena, että voi kumpa, joskus täällä voisi olla ihmisiä, jotka kokisivat noin. Mun unelmani kirkolle on se, että tämä yhteisöllisyys vahvistuisi tulevina vuosina ja vuosikymmeninä. Oikeastaan näen sen semmoisena kirkon elossa selviämiskysymyksenä, että ihmiset liittyy yhteisöihin, kantaa niissä vastuuta.